18-vuotiaat ja maahanmuuttajat. Eli tämä tulee kohderyhmä laajenee ja me tullaan tekemään tästä niin kuin vielä isompi ja hienompi kokeilu. Ja kokeilu kestää 3 vuotta. No miten sitten, kun tänne houkutellaan uusia yrityksiä, niin onko Tampereella vielä tilaa? Meillä on todella paljon tilaa ja kyllähän meillä on hieno tilanne, että meillä on niin kuin tämmöinen osaamiskeskittymä täällä, yliopisto ja korkeakoulut ja toinen aste. Ja sitten meillä on hienoja yrityksiä, jotka tekee. Ja monessa paikassa sanonut, että se kaupunki pärjää, jos se 2 asiaa yhdistyy. Toinen on se, että synnytetään tämmöisiä osaamiskeskittymiä ja toinen, että ollaan hyvin saavutettavia. Ja näitä molempia pitää koko ajan edistää. No mitäs ylipäätään, jos mennään vaikka syksyyn ja katsotaan tästä eteenpäin, niin miltä Tampere nyt syksyllä näyttää? Tampere näyttää hienolta kaupungilta myös syksyllä. Ja meillä on nyt 240-vuotisjuhlallisuudet tuosta. Ja voi sanoa, että kaupungin keskusta, siellä on aika monta taide-elämystä, jotka on tänään julkistettu, mitä ne on. Tuohon Koskerantaan tulee valoteoksia ja sitten tulee vesikurut tuohon niin kuin Ammerkoskeen, että me nähdään kaikennäköistä hienoa siinä 240-vuotispäivän kunniaksi. Ja se on 240 tuntia vain. Käytö näkyvillä, eli 10 päivää. Eli